Muuten olisi tuolla RPK:lla voinut räsyttää vaikka kuinka kauan. Niin, täällä on vittu panoksia. Alhaalla tuolla kärjes. Siellä on kaksi raunia siellä nurkassa. Sinne. Ja vaan. Joo, joku meni miinahan downiin. Tässä on yksi vielä. Vittu. Kaikkeli tullahan. Se on pois. Siinä. Atolla on yks äijä. Mihinkä se meni? Vittu, mä tulin toisesta ovesta teitä vastahan, niin ei näkynyt enää mihin. Se katos vai? Joo, se vain katos. Joo, tää kävi taas varkaat heti kun silmä välttää. Ei, ota. Mä, en mä ota. Manna, manna kuule aina taakka. En mä enää. No, sit se makaa tuossa maassa. En mä sitä ota. Se on tuos nuo. Tuos nuo, no. Minä poka varaan. Näky? Saman tien hävisko silmä välttäni. Tuos menee ylhäällä. Minne kuulee? Ota toisten aseita! Tässä on tuo mulukku taas, voi kyrpää! Kill confirmed. We've located the rest of them. Se on pois. Your squad mate is redeploying. Well done. Hyvä. Pansko tietää, että minne vie toisten aseet. Vittu kun täytyy kylvää kaiken näköistä saatanaa paskaa joka paikkaan. Kyllä.